musiikkitalosta on tullut semmoinen hubi, semmoinen yhdenlainen, niin kuin, no rohkeita sanoa koti, mutta semmoinen vähän niin kuin kotikenttä kuitenkin. Että tota, mäkin olen ollut täällä niin, niin, monessa roolissa itse asiassa, että ei pelkästään esiintyjänä tässä, vaan että, että tota, opettamassa Sibelius Akatemialla tai, tai sitten tota, jossain kuorossa rivissä laulamassa tai just ollaan sovittu treffejä tuonne tota kulmaan. Ja, ja tota, siis täällä on niin tota, monta erilaista tilaa ja, ja, paikkaa, missä voi siis tehdä. Me ollaan itse asiassa joskus pidetty jotain äh, kokouksiakin täällä. Että tota, ei pelkästään esiinnyt, vaan tämä on, on, toiminut meille ihan hirveän, jos me sanon kotikenttänä, niin, mm. niin tota, ei paljon mennä ohi. Musiikkitalon kahvilahan on erittäin oiva treffipaikka. Kun ennen nähtiin Stokkan kello alla, niin nyt nähdään musiikkitalon kahvilassa. Täällä lavalla on kieltämättä on semmoinen aika niin kuin kotoisa olo, että se, vaikka tämä on iso, mutta ehkä se on tämä arkkitehtuuri tai, tai mikä tässä on, mutta se tuo semmoisen tunteen, että, tämä, että ihmiset tosiaan on tosi lähellä, vähän semmoisen klubimaisen mm. ympäristön. Sitten tämä 360, tietenkin kaikki koreografiat ja muut ja valot ja nämä, niin ne, tuo, ne on aina semmoinen pieni ekstra mietintä mitä joutuu tekemään musatalolla, mutta, että, mutta tää on, täällä on kyllä tosi kiva ollut esiintyä. Kyllä mä muistan, että kun tult, siis semmoisen fiiliksen, kun ollaan tultu tähän, niin, niin, tota, niin tämä on ollut semmoinen raikas ja, ja semmoinen, niin kuin, että ah, okei, no nyt, nyt me ollaan oikeassa paikassa. Ja myöskin sitten tämä niin kuin viuhka, mikä tässä on, niin tämä on itse asiassa tosi intiimi tässä pääsee, siis kun mä oon ollut myöskin yleisössä, niin pääsee iholle sillä hyvällä tavalla. Ja, ja tota, asettaa myöskin artistin niinku esiintyjän tässä aika semmoiseen mukavaan asemaan, että täällä on oikeasti siis joka puolella on ihmisiä, jotka otetaan huomioon. Munkin pitää silittää siis paita ihan kauttaaltaan, että tota, tässä ollaan aika keskellä. Hirveän kiva.